Hei, kulttuuri on lähellä mun sydäntä ja sen kautta itse asiassa mä olen tutustunut Saimaan seutuun. Mä en koskaan arvannut, minkälaista hyvää oloa mä täältä löytäisin. Vesi on aina ollut mulle semmoinen rauhoittava elementti ja Aavan järvenselän katselu lähes meditatiivinen kokemus. Tänne mulle jää arjen rasitukset ja stressiä ja kehovaltaa. Rauha. Mielenvalta, rauha, mihinkään ei ole kiire ja jotenkin se aika pysähtyy hyvällä tavalla. Työhön mä palaan levollisempana, kun täällä on päässyt täällä Saimaalla olemaan ja jotenkin mä saavutan sen seesteisyyden tunteen ja tyyneyden täällä omassa itsessäni. Saimaan luonto ja metsä on myös yllättänyt, mutta ehkä mä yllätyin huomatessani, että miten mä nautin metsässä kävelystä, puista ja metsän väreistä ja tuoksuista. Miten puhdas ruoka ja puhdas luonto puhuttelee ja tietysti aina on jotenkin kiva käydä vetäisemmässä muikut, kun tänne tulee ja tietyt asiat, jotka ihanalla tavalla muistuttaa mua Saimaasta. Mä kannan Saimaata aina mukanani ja siihen rauhaan ja hyvän olon tunteeseen on tosi ihana palata omassa arjessa. Saimaa tekee yksinkertaisesti hyvää. Rakkaudella Saimaalta, Valtteri.